Totta vittu oikeesti hitto. Janne, onks sytkäri? Petra, onks sytkäri? Onks sytkäri? Havea? Itses ei oo. Onko nää vaan täällä? Jep. No niin Janne, mitä sä odotat? Oota, mä heitän 50 sinne vietten vielä. Heitä. Heitä. Niin se jos sä teet, niin sit mä hyppään. Sit mä hyppään vittu. Ei oo totta vittu oikeesti. Ei saatana vittu. On vähän vitun kylmää. Tosta vaan, ei kun hyppäät, ei kun hyppäät. Ei mitään vittu tommosta hei. En mä 50 € rupi maksaa tommosesta vittu. Nouset, hyppät ja tuut takas. Kai se on pakko. Tossa on. 50. Jep. Janne. Hyppää, mä pidän sitä 50. Sä Petri nostat mut sitten vittu ylös. Ei kun sä kiipeilet ihan yksin. No mä nostan, jos tulee hätä. Tää on vitun kylmä. Joo, se. Ota tai jätä. Saanko mä mennä tällä? Ei Janne, ei, sitä ei lasketa. Ei Janne, ei, sitä ei lasketa oikein, sä turhaan menet sinne. Tää on lämmin. Nouse ylös. Ei kun hei, sä kerro, hei anna 50 takas. Eihän Ei, mut toi on hävitty, toi peli on hävitty. Niin, mut se hyppää. Sä hyppät ja tuut takas. Jep. Niin mä hyppään. Hyppään nyt vittu. Mun jalat jäätyy. Jätkä on täällä kausalla. Hei, akku ei riitä, äkkiä nyt. Dennis, please, anna mulle yksi mahdollisuus. Ei 50 tossa, ota tai jätä. Älä hypä. Älä hyppää vittu. No mut anna mä laskeudun. Mennään naisiin. Hei, sä et päässyt autoon vittu, kun sulla on märät bokserit. Sä et kastele penkiä vittu. Ne kuivuu nopeesti. Ei ne kuivu nopeasti, mä oon niin kauan täällä. Heti kun sä hyppät, mä lähdetään menee. Janne, et sä rupi mitään nössöille vittu. Sä hyppät nyt. Hyppää nyt, Janne. Tää on pienen loikka. Jep. Sinne mene. Anna 50. Ei, mut se on